Mä oon Helina Hukkataival ja mä oon kuvataiteilija ja performanssitaiteilija. Mä teen joskus kuviakin, mutta yleensä performansseja, installaatioita, eli isoja tai pienempiä, ja sinne semmoisia kokonaisuuksia, kolmiulotteista työskentelyä. Ja sitten teen myös videoteoksia ja performansseja videokameralle ja kameralle ja valokuvia joskus. Täällä Pietarsaaressa mä oon tehnyt projektia, jonka nimenä on Merkkejä. Merkkejä maalle, vedelle, tuulelle. Ja sitä varten mä oon kerännyt oksia, joita on pudonnut puista ja jotka on kerätty rannalta, semmoisia hienoja veden puhdistamia oksia. Ja mä olen niistä rakentanut yhden isohkon teoksen, joka tulee tuonne vanhaan satamaan. Se ripustetaan jostakin puun oksasta. Näin